MC Reedsin studiolla Männistö. Lasse, tervetuloa. Kiitos. Helsingin kaupungin valtuutettu, kauppiksen käynyt rahoitusalan ammattilainen ja vaikka mitä muuta. Käveli tänne sisään kirja Freakonomics, Steven Levitt, Steven Dubner -klassikko. Kyllä. Tämäkin on varmaan jo 10. otos siitä, International Bestseller. Mä heti kontrasin ja sanoin, että siitä on jo kirjoitettu niin kuin Super Freakonomics, mutta tämä on mun mielestä parempi, tämä Freakonomics kuin Super Freakonomics, mutta kerro vähän, että mikä sut sai, niin kuin, missä sä kirjaan törmäsit ja mitä se niin kuin jätti? Mä törmäsin siihen 2006 tai 2007 rahoitusopintojen keskellä kauppakorkeakoulussa, ja se tuli itse asiassa yhdeltä meidän proffalta silloin tällaisena suosituksena luennon alussa, että tämä on niin kuin kirja, joka aloittaa ilmiön, ja että jokaisen, joka opiskelee mitään analyyttistä, niin kannattaa lukea se, että miten ei kuivakkaa tämä rahoitusteoria ja ekonomisti puoli voi sitten kuitenkin olla. Sitä kautta se tuli minun yöpöydälleni. Joo, ja sehän on, tässä on aika hyvä toi kannessakin toi A Rogue Economist ja The Hidden Side of Everything. Ja tässä Super Freakonomicsissa ne täällä on, että they are back. Joo, kyllähän tämä aloitti ilmiön. Siis kyllähän tämä aloitti niin kuin ilmiön tämän tyylisestä kirjallisuudesta ylipäätään, mutta mun mielestä sitten mä oon lukenut useampia kertoja tämän saman kirjan, ja siinä on niin kuin kaksi tasoa. Että tämä ensimmäinen taso on just se Indiana Jones-tyylinen ekonomisti niin kuin rymistely, joka on se vetosi silloin ensimmäisellä lukemalla. Joo, ja sitten niin kuin loistava tapa sekä tulkita että vääristellä tilastoja. Siis ihan ilmiömäistä. Juuri näin. Ihan ilmiömäistä. Onko tuolta löytynyt sellaisia juttuja, joita sä oot voinut niinku käyttää puheissas tai tavallaan niinku virittämään ilmapiiriä? Mitä sulle jäi, niinku, mitkä tarinat tuolta niinku tuli sulle semmoisia niinku käyttökelpoisiksi? No oikeastaan niinku se ensimmäinen juttu oli, mitä mä väitän, oli, että tämä kirja niinku muovasi mun ajatusmalliani maailmasta. Et tämän niinku ekan lukemisen jälkeen rupesi ihan oikeasti ajattelemaan asioita niinku eri tavalla ja miettimään, niin kuin sanotaan, tämän yhteiskunnan ja ihmisten toiminnan pinnan alla olevia asioita niin kuin eri tavalla. Et sanotaan, että se auttoi ehkä karsimaan sellaista naivistista käsitystä maailmasta. No. Ja sitä toki niin kuin opinnot ja muukin elämän kokemus varmasti niin kuin tukee, ja siihen suuntaanhan usein varmaan niin kuin elämässään itse kukin etenee, mutta tämä oli mulle sellainen niin kuin silmien avaaja, ja sen takia se oli niin kuin iso kokemus. Mutta sitten sen jälkeen ne yksittäiset tarinat on ollut musta niin kuin puhuttelevia, että sanotaan, että kyllä mun mielestä tämä lasten kasvatus story siitä, että miten kohkataan tavasta, millä lapsia kuuluisi kasvattaa ja miten siitä annetaan niin kuin suosituksia. Se on vähän sama asia kuin nyt toivoisin, että joku käsittelisi tätä ruokavalioasiaa samalla tavalla kuin tässä kirjassa on lasten kasvatusta käsitelty, niin kyllä ne on niin kuin yhteiskuntapoliittisina asioina mielenkiintoisia, ja lähestymistapa on sellainen, joka on niin kuin poikkeuksellinen. Sietäisin näkevän enemmän. Joo, ja sillä tavalla niin kuin kuka tahansa se proffa onkaan, joka on niin kuin sanonut, että tuosta tulee ilmiö, niin toihan, mä en tiedä, oliko tämä nyt sitten näitä Nomics-kirjojen ensimmäisiä, mutta tuohon mä muistan viime jouluna vuosi sitten, niin tuli kirja ulos kuin Scroogenomics, joka oli sitten niin kuin tavallaan tämmöistä pihyydestä ja vähän niin kuin roopesetä mallisesti. Ja tämähän on siinä mielessä niin kuin upea, että eikö nämä herrat ole kuitenkin akateemisesti pätevöityneet ja silti ne tavallaan vähän lähti niin kuin nauramaan itselleen. Just näin, ja että tässä on niin kuin uskallettu ravistaa sitä laatikkoa, jossa myös itse ollaan. Että sanotaan, että sen takia tämän kirjan lukeminen on perusteltua kenelle tahansa, ei vaan niin kuin alan
alan ihmisille tai taloudesta tai ekonometriasta tai muusta kiinnostuneille. Tämä niin kuin osoittaa, että kyse on niin kuin lähestymistavasta, joka voidaan tehdä sillä Indiana Jones-tyylillä ja joka voi niin kuin olla mielenkiintoinen ja inspiroiva. Että toki opiskelijalle, joka oli opiskellut rahoitusta siihen mennessä niin kuin reilun vuoden verran, niin se oli inspiroivaa myös siitä syystä, että välttämättä kaikki esimerkit sitten siitä omalta tieteen alalta eivät olleet tällaisia niin kuin ulospäin suuntautuneen niin kuin, innostuneita ja valmiita kolistelemaan sitä omaa häkkiä, missä pystytkö tenteissä hyödyntämään mitään, mitä tuolla oli? Että... No sitä näkökulmaa mutta sanotaan, että ehkä sitä ei suoraan voi suositella etenkään silloin, kun näiden konservatiivisempien proffien tentteihin vastaa. Että onhan tämä vähän tämmöinen niin kuin pikkuinen kirja verrattuna niihin tiiliskiviin, jota se siellä on sitten... Niin kuin, mutta toisaalta, ja toihan on hirveän makea kirja, samoin kuin tämä Super Freakonomics, että siinä on niin kuin lukuisia esimerkkejä siitä, että miten tämä niin kuin, tavallaan... Just se on vähän niin kuin samanlainen kirja, josta on tullut omalla tavallaan ilmiö, on se niin kuin What Would Google Do? Että tavallaan se on se, että mikä tahansa toimiala, niin kyllä Google... siihen keksisi uudet avaimet käteen. Joo, ja että mä uskallan väittää, että tämä on niin kuin ensisijaisesti yhteiskuntapoliittinen kirja. Mm. Tämä on niin kuin yhteiskunnallinen kirja mitä suuremmassa määrin. Että ainoastaan niin kuin metodiikkana on sitten tämä tällainen, paitsi niin kuin normaalisti talouden hahmottamisessa käytettävät menetelmät, niin sen lisäksi tämä tällainen niin kuin räväkkä tyyli ja muu. Mutta itse asiassa ne tarinat, mitä täältä löytää, niin nehän niin kuin kuvaa hirveän laajoilta eri alueilta niin kuin tyyppiesimerkkejä. Mm. Täällä puhutaan siitä, miten pelko vaikuttaa ihmisten toimintaan, analysoidaan pelkoa, sen aikajännettä, puhutaan niin kuin ahneudesta tai siitä, että minkälaisia niin kuin piileviä keinoja ahneuden toteutumiselle yhteiskunnassa löytyy esimerkiksi kiinteistön välittäjistä tai muista keskusteltaessa. Ja ne on niinku mielenkiintoisia huomioita, koska se kertoo myös niinku ihmisyydestä ja yhteiskuntarakenteista sitten aika paljon. Joo. Mä väittäisin, että tämä on niinku ennen kaikkea yhteiskunnallinen kirja. Joo, ja täältä sitten löytyy, mä en muista mitä siellä ekassa on, mutta täältä löytyy siis prostituutiosta ja täältä löytyy niinku itsemurhapommittajista ja niinku erittäin älykästä niin kuin asioiden yhdistelemistä. Just näin, ja se, että se viedään sinne äärilaitaan, puhutaan niin kuin ilmiöistä, jotka on niin kuin äärilaitoja, niin kuin prostituutio tai terroristit tai muut, niin se on niin kuin se tapa tehdä niin kuin kirjasta kiinnostava, mutta että se usein se metodiikka ja se analyysi on niin kuin sitten kuitenkin vedettävissä vähän tavallisempiin arkipäivän ilmiöihin. No. Eli että se on niin kuin huolellisesti rakennettu kokonaisuus. Ehkä noi Dudsonit ja Mad Ventures on lukenut tämän ja lähtenyt omalla tavallaan, tai Kill Armyin, on periaatteessa vähän niin kuin sama asia. Just näin. Niin, et niin kuin, miten chilipippuri nyt sitten, niin kuin, että lähteekö niin kuin silmänmunat päästä tyyppisesti, jos sitä haukkaa. Ja... Joo, jos Dudsonit eivät ole lukeneet tätä, niin heidän ainakin kannattaisi. Se on selvä. Lasse Männistö, kaupunginvaltuutettu, nyt myös eduskuntavaaliehdokas. Et siinä mielessä hauska nähdä ja seurata, että täytyy oikein tarkalla korvalla nyt kuunnella, että mitkä sun jutuista alkaa kuulostaa Freakonomics-jutulta. Toivottavasti löydät sellaisia kuvakulmia, jotka vähän ravistaisi ja ehkä niin kuin veisi viestiä niin kuin tarkemmin ja eritaisella tavalla eteenpäin, että onnea ja menestystä ja kiva, kun pääsit MC Reachissä käymään ja vaihdetaan niin, että kun mä oon nyt lukenut Super Freakonomics, niin ota sä se välillä luettavaksi ja okay. Mä luen taas Kiitoksia. Sitten tämän niin kuin alkuperäisen. Niin. Joo, mainiota. Kiitos kovasti. Oli ilo käydä täällä ja kyllä mä uskon, että niitä uusia tulokulmia löydetään tähän suomalaiseenkin yhteiskuntaan. Näin me teemme. Hyvä. Kiitoksia. Kiitos.